Mennäänkö nyt sinne baronille tai jotain? Joo. Mä en pääse yksin sinne asti. No tuu mukaan sinne. Okei, okay, mennään. Ossi, tuu säkin mukaan. Saa se sitten hiippailla täältä. Nyt kaikki mennään. Todennäköisesti me lähdetään hiippailla. Ei me olla tässä tämmönen vitun noobi fiidaava tiilettäis baronia. Miettikää nyt mitään suunnitelmia. Me lähdette kaikkien vaarien läpi vaan. Nyt hiippaillaan, hiippaillaan. Ei ne oota, että me oikeesti ollaan niin tyhmiä. No niin, kaikki tähän näin. Kaikki tähän näin. Kaikki tähän näin. Tää on nyt tää juttu. Ottakaa ne mua, mäkin tuun vittu. No niin, taksi on valmiina. No niin. Antti tulee. Ottakaa, mä tuun jumbusilla. No niin, no niin. Ottakaa. No niin. Niin tulkaa. It's all set. Ehkä ottaa paitsi liikaa sen musta. Tupetan. Kyrmät. Mä oon tää syö. Missä ne menee? Me saadaan tää melkein. Apua. Me saadaan tää oikeesti. Hyvä Antti. Ei vittu saadaanko tää oikein. Mä kyllä veissi menee, mut no. Mä sanon, että sä oot tyhmän parma idea. Mä en saa sitä. Sä idiootin parma idea. Kato, mä saa apua. No niin, idiootin idea. Oi. Nyt spämmää easy chat.